Jaksamiseen ja palautumisen tueksi. Magnex. Silmistä näkee aika usein yleisterveyden ensimmäisiä piirteitä, jos on esimerkiksi jonkinlainen silmäsairaus tulossa. 2 vuoden välein on hyvä käydä optikolla, nämä tutkimuksissa. 40 jälkeen on hyvä käydä silmälääkärillä. Joko silmälääkäri tai optikko osaa sitten arvioida, että onko tarvetta tehdä lisätutkimuksia ja tarpeelliset toimenpiteet. Kyllä tärkeimmästä aistista kannattaa huolehtia, että helpompi hoitaa ajoissa ongelmat ennen kuin ne pääsee liian pitkälle. Maailman onnellisimmat silmät. Silmäasema. Sovittelija auttaa eroavia pareja tekemään lasta koskevat päätökset yhdessä. Eli te olette naimisissa, te asutte yhdessä, mutta parisuhteen te lopetitte. Kyllä. Niin. Sä oot liian epävakaa pienen lapsen äidiksi. Hullu. Ihan niin kuin isäskin oli. Sä haluat vaan tahtos läpi niin kuin aina. Ja jos en mä suostu, niin käräjillä nähdään selvä. Andy. Miksi me aina tapellaan? Uusi voimakas draamasarja, Eroja ja sovintoja. Katso nyt vain Ruutu Plus -tilauksella. Nyt olis puuilosta. Valot päälle. Otsavalaisin. 14,90. Kompostoi. Lämpökompostori. 179. Ja Auraja kiittää. Aurausviitta. 6 kappaletta. 7,99 €. Tuukko hakee? Tule puuiloon. Veikkauksen Viking Lotossa jaossa tällä viikolla noin 18 miljoonaa euroa. Lisäksi plussaamalla voit 5-kertaistaa kaikki muut voitot, paitsi päävoiton. Peliaikaa keskiviikkoon kello 19 asti. 199, 200. Se on tässä. Aarre on tässä alla. Alahan kaivaa. Nopeammin. Tässä. Ota Red Bull. No niin. No, näkyykö jo? Mitä siellä on? Löysitkö aarteet? No niin, mun Red Bull antaa siivet. Hinnat meni pimeiksi! Nyt on järjettömiä tarjouksia. Laadukas Siemensin astiapesukone monipuolisilla pesuohjelmilla nyt 449. Kestävä Nokian tabletti 4G-yhteyksillä vain 199. Sekä Parma-keittiöihin ilmainen toimitus ja 40% alennus. Power! Ei kun power! Lisää tarjouksia power.fi. Nyt kiireesti käpälätalleja Kuono kohti Mustia ja Mirriä. Haukutut hinnat jatkuu myymälöissä ja verkkokaupassa enää 22. lokakuuta saakka. Osta Lacto 7 ja Magnex ja valmistaudu seikkailuun. Klikkaa itsesi osoitteeseen mukanaseikkailussa.fi ja osallistu arvontaan. Voit voittaa matkalahjakortin tai jonkun muun upeista palkinnoista. Kuutamolla. Hei, missä oot? Mä oon pihalla. Ja aivan kujalla. Mun piti olla pihalla. Kaikissa digiasioissa. Eli näin. Osaisit sä auttaa? Totta kai. Kun kaipaat apua tai etsit vastauksia, anna DNA-apurin auttaa. Olis tosi tärkeä meno aikatauluttaa kakeno. Valopilkku vie perille luotettavasti ja tolkulliseen kiinteään hintaan. Pitääkö mainoksen olla brändiväreissä? Tai kohderyhmän näkyä kuvassa? Kuinka monta huutomerkkiä on liikaa? Toimivaan mainontaan ei ole yhtä sääntöä. Tärkeintä on, että se tavoittaa asiakkaat myös Varsinais-Suomessa. Meidän avulla se onnistuu. Mä teen kiusallisen tunnelman. Oli niinku creepy meininki. Tietysti se tuntuu pahalta, että te syytitte mua eilen. Sita, ootko sä petollinen? Petolliset. Torstaisin 8. 4 ja Ruudussa. Hiihtobisneksellä itsensä elättävillä tahoilla on niin valtava tarve suojella toimeentuloaan, että yksittäiset urheilijat on helppo uhrata. Ja kaikki on mukana. Muista olla niin ympäripyöreä kuin mahdollista. Lahti 2001 alkaa 2. marraskuuta Ruudussa.
Magnex Magnesium. Seikkailusta selviytymiseen.